Se matska, minkä teit. Meillä on nyt pieni ongelma tässä. Ei toimi. Kuskinoven lukko ei. Pirullista kaahia tuolta apukuskin paikalta. Ei toimi. Pitää ottaa vähän apukuskiovesta mallia. Saako siitä ovipahvia irti vai ei? Vai saisiko tuolta tiivisteiden välistä ronkittua jotenkin? En tiedä, on kyllä pirullinen vika. Joo, ja ovipahvi on tuota myöten kojelaudan sisällä. No voi persee. Katsotaan nyt, kuinka käy. Saanko kuskioven ronkittua auki? Ei toimi. Tuskastuttavalta vaikuttaa tämäkin tiirikointihomma. Hetken aikaa yrittänyt rassata, kun ei tiedä, että mistä ja miten, mikä kohta pitäisi saada ylös. Ehkä mä rupean tutkimaan ovipahvin irrotusta. Joo. Näin siinä nyt sitten kävi. Googlettelin siinä nopeasti ja siellä kävi tuota selkeästi esille, että kuskin penkki pois ja tuosta noin verhoilu auki ja sieltä se manuaalisesti kättä sisään ja ovi auki. Siellä on joku jousi lukosta mennyt pois. Tilaa. Olen tuolta irrottanut ruuvin, tuolta ruuvi. Täältä vielä pitää ruuvi irrottaa. Ja sillä lailla. Katsotaan kohta lisää. No niin, nyt on kaikki ruuvit auki. Katsotaan, jos se sieltä saataisiin jotenkin irti. Pakko sit on vähän kovakourasti se irrottaa. No niin, nyt. Verhoilu aukes. Nyt mun pitäis tästä päästä käsiksi tuonne sisälle. Ai niin, mulla ikkuna alhaalla. Nyt mun täytyy ikkuna nostaa ylös. Sitten mä saan ulotettua käden tuonne lukolle. Ratisee ja paukkuu. Mut koitetaan. Mikä liikkuu? Hitto, mun täytyy korjata asentoa. Mulla kai varsinaisesti pienin käsi ole. Mutta. Mä nyt koitan kopeloida täältä ja tunnustella, että missä täällä sellaisia vipuja on, mistä sen voisi saada auki. Mikä tuo on?
Täältä on joku saatana jousi poikki, kuulemma. Nyt kävi näin. Hitto, kun piti muutama video katsoa, että mitenkä se niinku lähtee. Auki. Onko tää mitenkä kiinni? Tuolla. Verhoilu pois. Ovi aukes ja nyt jos näkyy, niin tätä tankoa, jota ovenkahva painaa, sitä pitää kääntää sivulle päin ja työntää alaspäin käsin. Sillä lailla se popsahtaa auki. Ei auta, vaikka sitä kuinka vemputtaa ylös alas. Sitä pitää kääntää ja painaa. Sitä aukes. Hoho. Hitto vielä. Nyt pitäis sitten varmaan tämä musta muovi irrottaa tästä ovesta. Sen jälkeen ottaa käsiin tuo koko lukkopaska. Ja tutkia, että missä siellä on se katkenut jousi. Ja mikä sieltä tulee? Pimeä matsa. No niin, kylkimuovi on pois. Täällähän me nähdään nämä lukkosysteemit. Nyt seuraavaksi. Pitää ottaa täältä tämä lukonsuojamuovi pois. Suojamuovit. Täältä. Tuo auki. Tältä puolen irrotetaan nämä. Kolme pulttia. Ja katsotaan sitten, tipahtaako lukko meidän käteen vai vieläkö jotakin muuta pitää availla. Joo, kiitos, tulen ihan kohta. Ihan vuolla. Poika on irti. Tämmönen mötikkä. Pitää katsella illalla, että missä tuolla se jousi on, mikä nyt on mennyt poikki tästä myös. Ruvetaan katselemaan, että missä täällä se jousi on tässä lukossa.
kuvien perusteella se ei ole kovin kummonen jousi. Mä uskon, että mä löydän sen tuosta paikallisesta autotarvikeliikkeestä. Kunhan nyt sinne fillarilla ensin sotken. Tuollako se on? Tuolla on joku katkenut jousi tuossa kohdassa. Mutta missä kohtaa se on irta? No, ei, tuolla se on kiinni. Tuossa on joku jousen pää. Nyt lähtee tämäkin täältä. Siinä on katkenut jousi. Se menee varmaan vaan tuolla. Tuohon noin. Menee se jousi. Ja tässä näin se rasittuu. Aina ovea aukaessa. Mut sitä mä en tiedä, että kun se menee poikki, miksi se lakkaa toimimasta. Ei ymmärrä, ei ymmärrä. Paikallinen autotarvikeliike palveli. Sieltä löydettiin ja soitettiin tämmönen vähän sirompi jousi paikalleen. Mutta jossa tuntuisi kuitenkin olevan ihan potkua vetää loppuun asti. 2 €. Toivon mukaan se sillä nyt pelaa. Mä alan kasaamaan vehitte. Täällä se auto uinuu. Mulla on näköjään yöksi jäänyt sivuikkuna auki. Kuskiovi on luontaisesti hyvin kiinni. Mutta ei mitään. Ei onneksi ole satanut vettä. Ja mä tätä paikalle ja testaa. Nyt se pitäisi toimia. Otetaanko? Ai että. Sweet. Toimii. Jopa oli työsarra noin vaijerit paikalleen. Tuossa tietämättömänä, kun mä renkutin tätä akselitappia, niin mä sain sieltä semmoisen lukitustapin poikki. Niin se on nyt liimattu araldiitilla tuo lukitustappi paikalleen. Että kannattaa varoa, jos sitä murjoo, niin se voi mennä rikki. Nyt se toimii, noin on paikallaan. Toi ikkunan nosti on. Mä rupeen ruuvaamaan tätä muovia kiinni. Ja sähköjä virittelee ja muuta. Ja siitä se sitten niinku etenee. Hei kai, siinä sitten muuta kuin ovipahvia paikalleensa.
Mitenkä? Kaikki liittimet pitäisi saada jonnekin. Liittimet ja valot on paikallaan. Tuolta toi peilikolmio pois paikaltansa. Ensin ikkunaluo tuleva lista painaa ylhäältä alaspäin. Sitten lähdetään hakemaan sitä muuta paikkaa. Noin. Ruuvireijät on paikallaan. Kaikki on paikallaan. Koitetaan. Lukot toimii. Katsotaan toimiiko. Ikkunat toimii hienosti. Joo, niin toimii. Ei muuta. Tässä jatketaan loput kivekkeet ja penkki. Thank you.